Kun painat kosketinta, sammutin nousee pois kielentieltä. Kieli nostaa ylös päävarren, joka iskee vasaran kieltä vasten. Kun sormi ei enää paina kieltä, sammutin sammuttaa äänen. Ukkospilven alareunan negatiivinen varaus luo maahan positiivisen varauksen. Tästä voi seurata vaarallinen ja tuhoisa salamanisku. Rakennukset voidaan suojata salamaniskuilta ukkosen johdattimen avulla. Ukkosen johdattimen kärjen ympärille syntyneet ionit virtaavat ylöspäin ja heikentävät pilven sähkökenttää, mikä estää usein salamaniskun. Jos salama kuitenkin iskee, se seuraa ukkosen johdattimen kautta virranneiden ionien reittiä maahan vahinkoa aiheuttamatta. Lukon kieltä voidaan liikuttaa suoralla avaimella. Tällainen lukko ei kuitenkaan ole kovin varma. Kun lukkoon lisätään haittalevyt, lukko aukeaa vain oikeanlaisella avaimella. Avaimen on kohotettava haittalevyt juuri oikealle korkeudelle, jotta kielen sokka vapautuisi. Kun kieli on ovenpielen kolossa, jouset painavat haittalevyt takaisin perusasentoon ja sokka lukkiutuu paikalleen.
Kun käämissä kulkee virta, magneettikentän vääntövoima nostaa käämin oikeaa puolta ylös ja vääntää vasenta puolta alas. Käämi pyörii, kunnes se on pystysuorassa. Tällöin vääntövoima ei enää vaikuta siihen, mutta käämin hitaus pitää käämin liikkeessä. Kun käämi on pyörinyt eteenpäin pystyasennosta, kommutaattori kääntää virran suunnan. Ylöspäin liikkunut puoli liikkuu nyt alaspäin. Käämi pyörii jatkuvasti samaan suuntaan, kun kommutaattori kääntää virran suunnan puolen kierroksen välein. Roottori pysyy paikallaan sen kahden kestomagneettinavan ja staattorin virittyneiden käämien välisen vetovoiman ansiosta. Kun käämien virta katkaistaan ja seuraava pari kytketään, roottori pyörii yhden askeleen. Roottori pyörii kokonaisen kierroksen, kun käämeihin kytketään virta vuoron perään. Thank you.
Kun ovikellon nappia painetaan, virtapiiri sulkeutuu ja siinä kulkee virta. Sähkövirta kulkee myös sähkömagneetin kautta. Kun ankkuri liikkuu sähkömagneettia kohti, vasara lyö kelloon. Kytkin aukeaa ja sähkömagneetin magnetismi häviää. Jousi vetää ankkurin takaisin. Virtapiiri sulkeutuu uudelleen ja liikesarja toistuu.